8 senttiä. Yleisen suosionosoitukset, kun korkeushypyssä on riman korkeus edelleen 2-3-1 ja hyppäämässä Länsi-Saksan Mögenburg. Hänen ensimmäinen hyppystä. Hän on kolmas kilpailija, joka ylittää tämän korkeuden. 2-3-1, kolmantena on USA:n Dwight Stone, 2-3-1. Ylittää tuon 2-3-1. Olympialaiseen tapaan korkeutettu kilpailu on korkeatasoinen. Sjögari on enää 2 sentin päästä omasta ja Ruotsin ennätyksestään. Ja kullassa jälleen yksi 20 metrin ylittäjä on Sveitsin Günther 20-28. Haattelu johtaa 20-63. Ensimmäinen kierros on päättymässä, sitten Auli Sakoniemi aloittaa toisen kierroksen. Ja tuolla yrityksellä olisi kyllä ylittynyt. 2-3-3, ensimmäinen yritys. Teknisesti mainiosti onnistunut hyppy. Högenburg, 23-vuotias arkkitehti ylioppilas, siirtyy korkealle. Näemme Patrick Sjögarin toisen yrityksen 2-3-3. Ja ruotsalainen on tällä hetkellä korkeutettu kilpailussa toisena. Hän on joka tapauksessa varmistanut jo pronssimitalin tästä itselleen. Häikäisevä yllätys nuorelta 19-vuotiaalta ruotsalaiselta. Ja tähän väliin voitaisiin oikeastaan katsoa hieman, kuinka miesten 4x400 metrin viestissä menivät yksityisajat. Nopeimman ajan ensimmäisellä osuudella oli telineessä lähtenyt, veti Nigerian uti 45-34, mutta sitten muilla osuuksilla lentävällä lähdellä siis nopein oli USA Pagos 43-75, toiseksi nopein Australian Clark 43-86, kolmanneksi nopein USA Armstead 43.97 ja neljänneksi nopein Iso-Britannian Bennett 44.17. Ja tuo saattaa merkitä jo kultamitalia. Saksan liittotasavalta ei ole korkeushypyssä kultaisia mitaleita vielä saanut. Nyt saattaa tapahtua korkeushypyn historiaa siinä mielessä, että ensimmäinen sellainen heille on tulossa. Högenburg siis johtaa korkeutettu kilpailua. Patrick